Valeittäin yhdessä olon aikana kuullut minun puhuvan jo useampaan kertaan onnistumisten otosta. Jos minä haluan antaa yhden kaikkein parhaan näiden 30 vuoden aikana oppimani vinkin, se on juuri tämä. Älä anna yhdenkään päivän mennä ohitse niin, että et illalla ensin tallenna, mikä meni hyvin. Laita ne vihkoon, tee niistä omat tähtihetkesi kirja. Kaikki mitä me tehdään, siinä me kehitytään. Kun sinä opiskelet onnistumisia, tiedät, että päivän saldo oli illalla myönteinen. Ja kun sinä jonain päivänä tulet mestariksi, sinä siihen omaan vihkoosi kirjoitat jo tänä iltana huomisen onnistumiset valmiiksi. Silloin olet saavuttanut mestaritason. Jos sinä tiedät, mitä huomiselta päivältä haluat jo tänään, on aika helppo arvata, millainen ihminen yleensä sellaisia asioita saavuttaa ja miten hän silloin heti aamusta pitäen siihen alkavaan päivään asennoituu. Ajattele, kolme minuuttia päivässä, kolme pientä minuuttia, kolme päivän tähtihetkeä muistiin illalla ennen kuin menet nukkumaan, koska huomenna et niitä muuten enää edes muista. Niitä kertyy vuodessa yli tuhat. Kun sinä haluat pitää puheen, siellä on sinun muistiinpanot. Kun sinä haluat kertoa elämästäsi lapsellapsille, siellä on kaikki tarinat. Kun sinä haluat kirjoittaa elämästäsi kirjan, siellä on kaikki tarinat. Ja lupaan, tuleepa muuten positiivinen kirja.